oikein paljon tervetuloa jälleen tähän lauantai-illan suosikkiohjelmaamme Mahakymppiin. Meillä onkin tänään aivan hirvittävän kutkuttavia kilpailijoita, joista tässä herra X. Ja mistähän päin sitä ollaan lähdetty kumppania etsimään? Aivan, no lähikaupan hevistä, mistä päin sitä muualta. Eiköhän oteta. Ensimmäinen kysymys. Eli kysymys kuuluu. Mihin veisit minut romanttiselle lemmenlomalle? Neiti A. Eli sekajätteen seassa Kukkuroinmäelle muhimaan. Entä neiti B? Tähän jäätäisiin pöydän nurkalle staycation pariksi kuukaudeksi. Ja entä neiti C? Mennään mehevin multiin ja juurrutaan iäksi yhteen. Tässähän ei nyt jäänyt mitään arvailujen varaa, mutta kysytään herra X:ltä, että kenet hän valitsi. Aivan oikein, neiti C sieltä. Siirrytäänkin sitten tänne Sermin taakse ja täällähän on varmaan paikkoja vaihdettu, niin missähän se neiti C?